Hei ja tervetuloa tänne meidän ohjelmaamme Läpinäkymätön luonto. Tänään tutkiskelemme erilaisia tämän ekosysteemimme lajeja, lajityyppejä, rotuja, heimoja ja suksessioita. Ja ei muuta kuin matkaan. Tässä, hyvät katsojamme, meillä on Adalmina Koim, neiti Adalmina Koim. Hänen sisareensa asuu tuolla. Mutta mikä on saanut koivuja häviämään tältä seudulta? Ennen tällä seudulla oli enemmän koivuja. Mikä on kysymyksen vastaus? Riistäjät! Tuhoatte luonnon! Tuhoatte luonnon! Laji. Puut. Heimo. Kuusi. Kuusen vahapintaiset neulaset eivät putoa talvellakaan. Ne uusiutuvat 4 vuoden välein. Tumma väri heijastaa paljon auringon, imee paljon aurinkoa kesäisin itseensä, niin että kuusi lämpenee, hänellä on hyvä olla. Aivan kuin 4 seinän sisällä. Vaikka tuo seinä, ihmisten seinä, rakennus. Seinä! Vielä kostaa se ottaa sen takaisin, mikä siltä otetaan. Käytännön esimerkki luonnon takaisin ottamisesta. Ottakaamme esimerkiksi tämä käpy. Tämä on luonnon monimuotoinen käpy ja se alkaa polttaa ja kädessä luonto haluaa sen takaisin. Tällainen on luonto. Meivelin murahaiset. Nyt puhumme roskaamisesta. Kaikkia kutkuttava aihe, tämä hyvin vakava aihe. Luonnon roskaaminen. Todella typerää käytöstä tällainen. Siis luulisin nykynuorison ajattelevat, että siis tämmöinen käytös on typerää. Siis ei voikaan muuta sanoa, että siis typerää tällainen. Mutta tämä tuhoaa luonnon monimuotoisuutta, heikentää kasvien elinvoimaa, tuntea maan mineraalit, ravinteet, sokeri, valo. Tämä vie paljon aineksia pois kasveilta. Haa! Ja mitäs täältä löytyy? Ilmiselvä roska! Sour cream et onion, teollisuuskamaa. Meidän jokaisen tehtävämme on poimia roskat luonnosta. Tämäkin roska, kukaan ei sitä vienyt tuonne roskikseen lähimpään. Roskat voi myös polttaa, se on luonnollinen tapa tuhota energiaa. Siispä muistakaa, roskat talteen. Tämänkin roskan voit viedä lähimpään roskikseen. Niin, juuri. Tässä on se mitä minä kutsun luonnoksi. Aitoa bambupöhöikköä. Hei, tätä! Työkalut ovat erittäin tärkeä osa ympäristömme parantamista, kehittämistä, luomista ja oksittamista. Tänään oksitamme. Samanlaiset yksilöt voidaan liittää toisiinsa helpoin apukeinoin. Tarvitsemme vain nämä oksasakset ja liitosnauhaa. Se on aivan helppoa ja edistää luonnon monimuotoisuutta, biodiversiteetin kasvua, luonnon normaalin suksession leviämistä ja ihmisten elinvointia, yhteyttämistä, tätä fotosynteesin luomaa hapen eloisuuskeinoa ja kaikkea muuta. No niin, nyt olemme päässeet paikkaan, jossa tapahtuu tämän luonnon normaali oksattuminen. Ja tässä tarvitsemme erinomaisia apuvälineitämme. Oksasaksia ja
yhteytysnauhaa. Risteyttäminen, oksatus, anteeksi, on hyvin helppoa ja yksinkertaista. Suosittelen kokeilemaan kotimetsikössänne. Puuta ei saa leikata aivan juuresta. Pitää varmistaa, että puu jää henkiin. Leikkaus kannattaa tapahtua viisosti, jotta puut saavat enemmän pinta-alaa olla yhdessä. Ja no, joskus luonto taistelee hieman vastaan, sillä se ei aina tiedä, mikä sinne on parasta, mutta kuitenkin sakset ovat virallinen apuväline. Ja naps, kylläpä se meni helposti. Olemme löytäneet oivallisen paikan liittää tämä pihla ja pihlajan oksa tänne kuusen jatkoksi. Liitossa tapahtuu käyttää yhteytysnauhaa. Nauhaa ei tarvitse laittaa paljon, riittää kunhan oksa pysyy... Oho. Yhteytysnauha on tunnettu ergonomisesta liitäntäkeinoistaan sekä hyvästä katkeamisesta, joka joskus on liiankin hyvää. Mutta kuten... Niin, nauhaa ei tarvitse laittaa paljon, riittää kunhan kiepsauttaa kevyesti ympärille, sillä niinhän sitä tupataan sanoa, että laatu korvaa määrän. Ja tässä tapauksessa puhe on luonnosta, joten laatuun voit luottaa. Ja vielä loppusilaus. Näin. Ja, no, menikö sille? Ja liitosta tuskin huomaa. Tätä oksatusmallia kutsutaan myös riemukaarimalliksi. Nämä puut tässä muodostavat ikään kuin riemukaaren, josta metsän menninkäiset, tontut, keijut, haltijat ja eläimet voivat kulkea läpi vailla ongelmia ja äiti maa levittää siunaavat kätensä heidän ylleen ja he saavat rauhan matkalleen. Heidän käpälänsä ovat vehreät kuin aamurusko ja kastehelmät imeytyvät heidän turkinsa. Moikkis. Ja tässä meillä on kasa kroukusta. Kroukus on puoliksi sieni, puoliksi levä. Kroukus on loiseläin, joka loisii täällä heinikossa, kaisloissa, osman käämissä. No niin, ja sitten jälleen asiaan. Todella holtitonta. Nyt jotain on tehtävä. Tuo ajoneuvo saattaa meidän luontoamme. Poika! Saastutatte luontoa. Millä oikeuksilla tämä teidän kulkuneuvonne on tehty eläinten sieluista? Polttoaineen tuhoat planktoneita. Millä oikeuksilla te tuhatte meidän Suomen luontoamme, jossa metsääiden hellät kädet hoitavat meitä jokapäiväisessä elämässä? Iskata mulle asti. Nyt pääsemme seuraamaan luonnon eriskummallista kasvia nimeltään muuttopiste. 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 Oh, näettekö? Muuttopiste on tullut. Muuttopiste on leväeläin. Muuttopiste elää erityisesti urbaaneissa maisemissa. Muuttopiste liikkuu aina pohjois-eteläsuunnassa. Tähän aikaan vuodesta se on palaamassa etelään. Muuttopisteen latinankielinen nimi, Argillus Lumienus, saakin nimensä siitä, että muuttopiste liikkuu aina pohjois-eteläsuunnassa. Niinpä, jos olet eksynyt luonnossa matkallasi, voisi kutsua muuttopiste, ja muuttopiste tulee esiin, ja näin ollen vuoden ajasta päätellen saat tietää pohjois-eteläsuunnan, ja kartan koordinaattien avulla löydät myös kotiin, tai minne ikinä olet menossa. Muuttopiste on havaittu oikeastaan vasta vuonna 1973.
Noin. Ja muuttopiste on juuri saavuttamassa. Noin, pääsi hiekalle. Tässä vaiheessa sanommekin muuttopisteelle. Hyvästit. Hei hei. Ja näihin luonnollisiin kuviin lopetamme läpinäkymätön luonto-ohjelma. Kiitos seuraavaksi. Kuon ovelasti kahlinut vastustajansa ihmisten jättävän rautamyörän, joka on tässä oivallinen esimerkki siitä, kuinka luonto ottaa takaisin ja kostaa. Näettekö, kuon saa kavalasti kahlinut ihmisten asettaman ansan, joka kiertää puuta väkevästi ja jykevästi. Juuri sinä. Juuri sinä voit viedä roskan Seinä! Pannaiden ihmiset! Saastuttajat! Riistäjät! Rikkojat! Rikotte ympäristöä! Ja loppu.